Rovaniemelle tulin opiskelemaan jotakin aivan täysin erilaista, mitä tämä on. Siinä pari vuotta kuuntelin, miten lumi pöllys tuolla. Aloin pikkuhiljaa lämpenemään ajatukselle, että ehkä sitä voisi yhden talven kokeilla. Ja tässä nyt ollaan sitten 5 vuotta myöhemmin. Minun työtehtäviin kuuluu kelkkasafareiden vetäminen, asiakkaiden vienti, esimerkiksi husky- ja porofarmit, pilkkiminen, lumikenkäilyä ja sitten tämmöisenä hyvinä päivinä niin pääsee jopa dinnerille hienoihin ravintoloihin asiakkaiden kanssa. Kun tykkään aina itse harrastaa kaiken näköistä talviaktiviteettia, niin tämähän oli vähän niin kuin harrastus, mistä maksetaan. Tämä homma ja sitten Lappihan on tosi nätti paikka asua ja meillä on kuitenkin aika kansainvälinen ilmapiiri täällä sitten taas, että sekin on ihan mukava, että ei täällä tarvitse ihan keskenään olla.